hei maailma! Mistäskään mä nyt aloittaisin? Tää on tosiaan tämmönen meidän iltavideo. Mä olin iskän luona viettämässä joulua. Nyt on 21. joulukuuta. Ja me pidettiin tämmönen etuaikainen jouluaatto. Nyt mä tulin sitten äitille ja otin Aisen mukaan. Ja otin sille ruokaa. Tossa on maukkaan naudanmaa pussupullaa ja sitten Nutriman isojen pentujen nappulaa. Täällä se on hirveän hyvää tuulla, kun se näkee marsuja taas pitkästä aikaa. Se tykkää niistä ihan hirveästi. Täällä on kans mun joululahjakori. Tuolla on kaikkia jutskia, mitä mä annan sitten jouluaattona kaikille. Ja ei, me emme ole muuttaneet, että meillä on ihan rempattu tätä mun huonetta, niin täällä on erilainen seinä. Uusi lattia ja noin, niin mun pitää vielä järjestää tätä vähän loppuun tää huonetta sitten tänään. No niin, nyt tää ruoka on sulanut tarpeeksi pitkään, niin annetaan se pistu. Lupa. Sitten mä kans ite alan kohta herkuttelemaan, kun mä sain ennen aikais joululahjaksi karkkia, mutta ekana käytetään sitten Elsa pihalla ennen kuin aletaan mitään muuta hommaamaan. Meidän marsut on tosiaan tällä hetkellä laihiksella, niin ne ei enää saa vapaata pellettiä, vaan tommosen hyppysellisen. Me just tultiin Aisen kanssa lenkiltä, me käytiin about 20 minuuttia ja mä alan nyt kattoon tätä, mikä tää on, Siimoria. Okei, toi yhten tarkena. Mut Siimoria alan kattoon ja sitten en tiedä mitä teen. Kello alkaa olla yli puolen yön, niin vois pikkuhiljaa joutua nukkuun. Mä tosiaan nyt alan antaa Marsuille porkkanaa ja sitten me aletaan nukkumaan hommiin. Eli kiitos kun olit mukana tässä päivässä tai illassa ja me nähdään ensi videossa, joka luultavasti ainakin kuvataan maanantaina eli jouluaattona. Ja joo, heippa!